Arvoisa puhemies! Sanotaan, että hedelmistään puu tunnetaan. Se pitää hyvin paikkansa myös tästä hallituksesta puhuttaessa. 3 vuotta sitten jätin lakialoitteen Suomen yleisimmän syövän, eturauhassyövän, seulontojen aloittamisesta, jotta syövät saataisiin riittävän aikaisin kiinni ja myös hoidettua. Joka vuosi yli 900 miestä kuolee tähän syöpään Suomessa. Lakialoitteen allekirjoitti peräti 141 kansanedustajaa, mikä vastaa yli 700 000 kansalaisen allekirjoitusta. Tästä huolimatta aloitteen käsittelyä ei olla edistetty, mikä on suorastaan demokratian halventamista. Samanaikaisesti on ollut valtava kiire edistää erilaisten ihmisoikeuksiin vetoavien kansalaisaloitteiden ja muiden ideologisten hankkeiden läpimenoa. Kysynkin, arvoisa ministeri, missä ovat näiden syöpään sairastuvien ja kuolevien miesten ihmisoikeudet, ja miten miesten eturauhassyövän varhainen toteaminen ja lakialoite, jolla on merkittävä eduskunnan tuki, miksi se ei ole edennyt? Arvoisa puhemies, pidin kyllä aika, voisiko sanoa siinä kauneuden rajapinnassa, sitä kysymysasettelua, jossa annettiin ymmärtää, että hallitus ei ole tehnyt millään tavalla syöpien seulontatutkimusten edistämistä. Tämä on se hallitus, joka on satsannut tähän merkittävän panoksen tällä hallituskaudella. Hyvin pienestä liikkumavarasta sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin päädyttiin siihen, että nimenomaan syöpätutkimusten uusinta tietoa käytettäisiin ja otettaisiin laajennetut seulontatutkimukset käyttöön. Olen sanonut edustaja Tanusteille monta kertaa, että minä edistän niin tätä hanketta kuin muutamaa muutakin uutta syöpätutkimuksen mahdollisuutta. Se on kaikkien ihmisten oikeus. Se tehdään suomalaisessa yhteiskunnassa Kiurun ja Tanuksen sijasta asiantuntijatyönä, ja tämä asiantuntijatyö tulee varmasti etenemään siihen, että myös tässä suhteessa tullaan edistämään tätä teemaa. Me olemme 10 miljoonalla nimenomaan syöpätutkimusta parantaneet seulontojen osalta tällä hallituskaudella, jos nyt oikein muistan. Se on aika iso raha, ja pyytäisin, että pitäisimme sitä tärkeänä. Aika.